pelissä ollaan ja nyt onkin piukka paikka miehillä, nimittäin kohta laitetaan tytöt tuohon palleille istumaan ja sen jälkeen lankavyyhti täytyy keritä miehen käteen. Ja heti kun nopein pari on löytynyt, niin peli on selvä, eli siihen kohtaan lopetetaan. Piste taas 0-10, onko kaikille selvää? Hyvä, kaikki nyökkää myöntävästi. Saapi aloittaa nyt. Piti aloittaa tosta. Aloitetaan täältä, missä ollaan toimittu täysin oikein. Oikein sievän näköinen kuula olisi ollut tulossa. Eli te saatte tästä 10 pistettä. Kiitoksia. Joo. Tää käy kätevä. Voittajana on muuten helppo hymyillä, mutta muitten ei pakko katsoa sitä. Totta. Joo. Ja teillä sanotaan näin, että te saatte 7 pistettä siitä, että te ymmärsitte säännöt. Joo. Joo. Kyllä. Ja tässä niin ootteko kuullut koskaan sellaista kappaletta, kun että sanat eivät riitä kertomaan? Joo, kyllä. Te saitte nimittäin 3 pistettä. Joo. Tästä on ihan haasteellista lähteä uusiin seikkoihin.